No niin, eli nyt olisi taas tämä viikkokatsaus sitten, ja nyt on viikko numero 131, ja tämä viikko nyt on mennyt tässä, että hetkinen, mitä kaikkea mä nyt olen tehnyt, mä oon lukenut jotain kirjoja liittyen taiteeseen, sitten mä sain maalattua joku 5 semmoista öljymaalausta, tämmöisille vanhoille kankaille, mitä mulla oli. Se oli ihan hyvä juttu kans. Sitten mulla tuli vähän ATK:n kanssa ongelmia. Ja silleen se oli vähän perseestä, niin siinä meni aika paljon aikaa tällä viikolla, että mä sain nämä mun tietokonejutut taas toimimaan. Ja tolleen. Sitten mä tein jonkun verran videoita, mutta mulla on ylipäätänsä ollut viime aikoina semmoinen fiilis, että mä en oikeasti pysty tekemään niin kuin hyviä videoita. Sen takia, kun mä en pysty tavallaan niin kuin käsikirjoittamaan niitä oikein mitenkään. Ja mä en oikein pysty käsikirjoittamaan niitä tavallaan mitenkään. Ja niistä nyt ei vaan ole tavallaan tullut sit niin kuin hyviä sen takia, että se on ollut kyllä aika perseestä, mutta sille. Nyt periaatteessa tässä tämä viikko about on niin kuin mennyt. Sitten mä oon kirjoittanut jonkun verran tommosia niin kuin biisien niin kuin sanoja tommoseen vihkoon. Ja sitten kokeillut tommoista rumpukone-softaa mun niin kuin tietokoneella. Se oli ihan mielenkiintoista sinänsä, mutta en mä sillä tietokoneella hirveästi ole tykännyt noitten niinku juttujen tekemisestä, että pitäisi olla sellainen ihan laite siihen, mutta ne maksaa jonkun verran sitten, että sille, mutta muuten niin tässähän tämä viikko on niinku about mennyt ja sille. Meditointia on tullut tehtyä kanssa aika paljon, mutta nyt on silleen, että on alkanut tulemaan nämä lämpimät päivät, niin alkaa olla niin lämmintä, että se ei välttämättä niin tavallaan kivaa. Että tämä on kyllä oikeasti aika perseestä tämä lämmin kausi sinänsä, kun joutuu olemaan tälleen, että ei oikein voi niin kuin tavallaan, ei voi oikein liikkua ja muut, mä oon miettinyt kyllä, niin kuin mä sanoin just sitä, että mitä järkeä tämmöisessä elämässä ylipäätänsä on, niin kuin mitä järkeä tämmöisessä silleen jatkaa, mutta yritetään nyt vaan niin kuin jatkaa tässä vielä jonkun aikaa, katsotaan mitä tästä nyt sitten seuraa, en tiedä, mutta joo. Sillä. Eli niin ne kirjat, toinen käsitteli niin kuin maisemamaalaamista, toinen käsitteli abstraktia maalaamista, että mä nyt on sitä abstraktia maalaamista sitten tehnyt, en mä esittävää taidetta pysty enää tekemään. Ja sitten sen lisäksi niin mä oon lukenut tuossa tuommoista kirjaa, joka on käsitellyt tuommoista joogia. Tää on toi kylmäkausi paljon parempi niin kuin sinänsä tohon juttuun, että nyt tää on vähän tämmöstä sitten, että no mä oon tehnyt tuommoista jatkanut tuota visualisaatioharjoitusta kyllä jonkun verran, mutta siinä ei ole tullut oikein nyt niin kuin mitään tavallaan hyvää. Mä jotenkin mietin sitä, että toi ylipäätänsä toi koko internet-juttu niin on vähän sellainen, että tai en mä tiedä, että se vähän häiritsee tämä videoprojekti, jota mä oon tehnyt. Sitten kun mulla on ollut semmoinen fiilis, että kaikki videot, jotka mä oon tehnyt, niin on ollut jotenkin vähän huonoja, että ne ei ole ollutkin silloin semmoisia niin kuin ylipäätänsä nämä aiheet, joista mä nyt niinku tavallaan puhun, niin nämä rupeaa menee niinku sellaiseksi, että tuntuu, että ei ketä kiinnosta nämä. Että sille, että se on vähän tämmöistä, mutta
Niin. En tiedä, tämä oli viikko 131 ja silleen, mutta nyt mä ajattelen, että ensi viikolla voisi yrittää noin nyt kuivaa tuossa noin öljymaalaukset, niitä on 5, niin mä nyt en tee niitä enempää enää tuohon. Mulla ei ole noita maaleikaa enää niin kuin niitä. Mulla on kaikki jotain vihreät ja sinisiä ja ruskeat ja semmosia on vielä jäljellä, mutta ei ole niitä punaisia ja keltaisia ja muita tommosia, että jossain vaiheessa pitäisi saada niitä öljymaaleja jostain. Ja niin pitäisi saada niitä öljymaaleja ja sitten niitä kankaita ja sitten semmoinen rumpukone, jolla voisi tehdä niitä rytmejä siihen, jos tekee noita biisejä. Sille. No joo, enköhän mä nyt niin kun laitan tämän videon nyt sitten nettiin ja sitten katso mitä tapahtuu, mutta katsotaan ensi viikolla taas.